Josko nyt toi 100% homoja? Ai jaa vai? Miksä tytöt Ei, täällä on edelleen se yksi hetero. No ei ollut, no nyt sä niin. aiheutit mulle päässoimisen sillat biisin. Ei, mutta ei saa, että kun se on hyvä. Ai jaa. Ei oo. Noniin. Oh. Eli suunnitelma menee näin. Kukaan ei ota pyllyyn yhtään mitään ja kaikki onnistuu niinku silmänräpäyksessä. Ai jaa. Otetaan AVP. Siinä lähdetään pistellä paitsi mun. Ei mulla niin, koska homot ostaa Prime heti kun ne on huonoja pelaajia. Esim. Sebu. Osti Prime eikä osaa pelata. Sebu, toi on ihan ok argument. Meidän sun ratingi on 1500. No, mulla oli 40 voittoa, eikö vaan 50. No joo, ei. Mitä mun tiimeetti? Älkää huolko, mun syy tiimetti. Ei, Se kuuntele, on 50 voittoa, silti väliä. noin surkea ratingi. Joo, kuuntele, sille ei oo väliä, niinku, ei se ei mikään kerro sen, että oot sä oikeesti hyvä pelaaja. No ihan chilli, itellä on kans ihan hyvä. Ai saakeli Pop Desperado. Hyvä ystäväni. Siis se meinaa, että osut sä noihin kanoihin. Ei jumalauta, mä otin mulkusta suoraan suuhun, ei vittu. Ai ai takaa tulee, saakeli. Green, there coming back. Paska. Ei homoja nää jättet. Oi saakeli tulee takaa. Hyvä Henkka. Henkka, mä luotan suhe. No ei kannata. Mulla on vittu. Näetkö mitä sä sait aikaiseksi? Ja tokaksi, näetkö mikä ase mulla oli vittu? Mitä sä luulet, että tein tolla? No mulla oli oli mullakin pistooli, mulla oli Heitä mä droppasin vaan. Jee, AK! Sebu, sä voit lähteä. No niin, lähdetään banaanille suoraan. Suukkuna edellä. No ei sitten. Hei, head smoke. Ei mulla oo smokkia. Ei vittu, kellään runkulla ei smokea. Ui! As perkelee. Mitä vittua? Ihan oikeesti! Miten nää osuu ja mä en? Ai ja, mitä? Vittu. Ei ole, mä katoin. Onko 20 Tässä on jätkiä sekunnin? tästä. 20 sekunnin aikaraja Ei oo vittu todellista, että tää saatana mulkku osuu mua päähän. Legit, miten on mahdollista, että sä osut mua päähän? Itse asiassa mä en oo kyllä oikeastaan varma. Pum pum Eikö pum saa? pum. Ai, hilele. Elä sinne No nurkaan muuten näin lähtää. Sebu, mä muuten näin susta on ihan vittu paha klipi, että sä ammuit lippaallisen AK:lla ohitte. Ihan vieressä. Ihan perus. Sebu. Kuka tuli? Ihan perus. Vai oikeesti? Ei vittu, edes väärälle parvekkeelle, kato! Ei tippunut mihinkään parvekkeelle. Ei vittu! Vittu toi kiinalainen on perseenreikä. Pallinimiä. Ei vittu mua ärsyttää tehdä se mulkut. Kato, ota se AVP! Ota jäätelön mursu se AVP! Ota sitä ällää mulkku! Mua ärsyttää tää saatana näitä. Saatana paskarytki. Muumi vittu. Vedättekö te komppia? Joo. Joo. Me taidetaan hävitä. Ei häviä. F1 and then we saw it. Kato! F1. AVP, yes! Niin saatte 24 tunnin jälkeen. No helvetti. Ei vittu. No Mä oon ensi ihan samaa yönä. mieltä. Lauri, nyt harmittaa. Ai Onko joo, tämä Lauri se tilanne kuin... Lauri, onko tämä se tilanne kuin kismittää? Kyllä. Eikö sulla tuu kuuma, kun sulla on toi pipo Kismittää. päässä? Nyt kismittää. Hei. Lauri, No. eikö sulle tuu kuuma, kun sulla on toi pipo päässä? Ei alo, tämmönen villapipo päässä. Puhu vaan omasta puolestas. Onks mullakin? Oh. Ei juma. Kato Sebullekin. Sebo, eikö sullekaan? Mikä perse. Onks toi Sebul mutella taas? On varmaan. Mistä haluaa ottaa mut? Hei, sinä. He's a good player, don't kick him. Heikka, olitteko te mäkis? Ei oo. Ai! Äiti! Joo, Tulee, mä ai! mäkkiin.
Mitä mulle tehtiin? Tuli pyllyyn nyt kyllä. Ai niin, mitä sä olit sanoo Väinö? Okei, saatiin hullu, mä ostan sulle vaan AWP. Ota sieltä luotia, Pelle! Ei, mut vaan jos Lauri antaa sen AK, niin sitten. Hei, Lo- mitä? Cooldown. Ei helvetti mikä granaatti. No sitten voi. En vittu jakseta, kun kerrankin kun pystyy pelaamaan kunnolla tätä, niin... Ei saakeli mun silmät. Lauri on tehdä paskat läsäämään. No ite Mitä? kääntynyt. Että käytä primeen. Ei me nyt mitään pisteiden takia pelata. Oho! Oi, sona. Niin. Hei, plänttää Kuka mun plänttää? papa. Älä mua tapaa! Mun neekeri! Saatana. Melkein itteni. Vitu muumipappa. Ota siitä muumipappa. Hyvä. Yes sir. Oho, ai mitä? Miksi? Viikonloppu. Niin Lauri. Run little girl. Run. Eikä sä nyt Lauri oikeesti nukkumaan? joudu lopettaa. Metsä nukkumaan. Sä et Lauri oo lopettamassa. Lauri tarjoa mulle Chillaa Saa nyt. Pepe. Mä oon Ai, se on rahaa. hiljempaa kyllä. köyhä. Sisko tulee Näin ja ei että nu näin menen tuu nyt nukkumaan. rakeamaan. No, Tulee. no, mitä? Tai iskä kuka liian. Silloinhan No puhun hiljempaa. Noniin. No joo, laita Eeva Maria, Ehdin. laita mun ovi kiinni Eeva Maria. Sun siskos vittu suuttu sulle. Aika äällä. Joo. Ai! Mulkku! Mä huudan täällä ja tää mun sisko tulee valittaa, että mä yritän mennä nukkumaan. Mun pitää herää Se huomenna menee vaan 6. vetä käteen. Se menee vaan vetä käteen. Söis. kumma kyrttää asetta käteen. Hiljaa, mä en kuulu mitä Lauri sanoo. Mitä Okei. Lauri sanoo? Mä sanoin vahingossa. Mun piti sanoa, että se olisi muakin, mutta mä sanoin, että vetäis muakin käteen. Mitä vielä? Joo. Mä menen. Ei, Oot kyllä aina smookasta. Oi, smoken läpi tappo jäi. Helppo Oh, näitäkö. she gone. Ui. Aika nice, ja en nähnyt. Ei saa haittaa. Ai, Fläsy. mitä nää sun fläsyt on, Lauri? No. Ja kyllä sieltä tulee! Yes, ota siitä. ota siitä. Älä! En. Apua! Voitetaan tää rundin. Sä sanoit tästä me hävitään. No kun me oltaankin voitolla yhtäkkiä, niin... Vähän B-pommi. Mä katsoin tota pommia, niin tuolla oli yksi tyyppi midissä. No, your movies. Ei! Vittu, tää on paskaa peli! Toi saatana! On tappanut mut niin monta kertaa. Leikit Mä tuun tiimeet on paskaa. Ai helvetti. Miten mä voin olla vikana, jos on mun tosta tiilattu liikaa? Haako. Miksei sulla oo saksia? Sellaista. Me hävitään. Don't worry. Ota Ai siitä. saat! Ota siitä! Ouch. Sorry, bro. Yeah, I'm so sorry. misclick. I'm so sorry. Se oli kaukiiliskli. Kusem chahiye तेरे मुंह. Jeesus, misclick bro, misclick. Misclick. Tää jätkä misklikkas. Ja misklik. Tuu momo. Oh, bitch के family. Oh, tigel जी को बहुत सती से आ रही है. Voisiko ne olla hiljaa? Nal. Mikä ei saa syödä mukaan. Ei. Elä! Ei! Joukkaaja. Une hupa se uusi. Trottai. Kun se Ei saa juma. kopin se uusi. Mulla ei oo varaa. Ei. Niin, Alvidus, Ei win. vittu. Apartment. Säkärrättä. Aabe. Näin se ei näe sua. Nice. Naps. Get. Stay up. I go down. Banana. Banana. Nyt oli hullu. Nice. Voi saakeli, flashyä lentää pyllystä. En mä käytä flashy. Ei, tossa oli ne loput perkele.
pahan hommoks. Vitun homo flashasti oma. Ei, miksi Ai sä et joo. osta vaan, miksi sä et koeta kämpää? Lauri, olisiko nyt kämpläykset että tää Mulla peli on ollut. jälkeen? Ei ollut kyllä hirveen kalliit. Kaakeli, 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 kaakeli. Mikä kaapeli? Miss? Ota sitä lattia! Pelle! Mä olin asemestari, entä tappoi eri aseella. Voititte, voititte. Joo, mä olin paras. Aika nice. Main vaan. Ok.